No niin, se on Pasi ruokavinkki aika tässä ja jotain raakasta ja ravitsevahan tässä olisi tarkoitus tehdä, kun tämmönen syksyinen kelihän tässä jotain mukavaa. Jotain mukavaa. Katsotaan mitä täältä saadaan aikaisemmin. Pitää tosta ottaa vaikka vettä ensin tulee. Saadaan tonne vähän vettä. No, siitä pannaan tohon ja pistetään nyt sitten tosta vaikka niin, mites me pannaan, ei toi ihan väärä, tohon pannaan kolmoselle, tulee siitä niin mitäs me tarvittais, mehän tarvitaan hetkinen, no mä otan tosta makarylliä oikeastaan vois laittaa tuohon vähän alkajaisiksi. Pannaan sinne tommonen reilu no vittu menkö saatana menkö koo vitun paketti saatana. Siitäpähän sitä saa sitten laittaa. Ja mulla oli tosiaan makaryllit on tuolla menossa, niin tuohon voi laittaa makkara. Mä tääkin varasin tähän valmiiksi, niin laitetaan mihin mä panin tuon kameran kuvaamaan. Mä laittaa tuon makkarapaketti tästä näin, niin saadaan herkkua eteenpäin. Niin en mä tiedä, näistäkin kuorista aina sanotaan, että ei näitä mukaan voi syödä, mutta mikä vittu näissä mukaan vikana, että perkele, vaikka se ei ehkä ihan luonnonsuolta olekaan, mutta saatana niin vittu, no mikä se, siitä, no, ota vielä yksi, no vielä yksi, no hyvä otet. Tosta me laitetaan nämä makkarat nyt tonne pannuun ja perkele, kun eikä tässä saatana kestä kädessä. Mutta ei se mitään. Tossa olisi vielä tuo toinenkin. Mutta en mä vittu mä viitin tätä ruveta edes saatana pilkkomaan. Vittu ei kun sekaan vaan saatana. Toi on niin nimittäin tällainen herkkuannos niin kelepaa kyllä kuninkaallisellekin saatana. Ja mitäs hetki nyt tää vois laittaa jotain vähän notkistusta niin perkele kun multa meinaa käärätty puolella tässä saatana. Tosta voisi laittaa ehkä öljyä vähän tonne, niin saadaan vähän sitä notkistusta siihen. Niin semmonen reilu pari, tai vittu menköönko perkele pullo sinne saatana, niin saadaan kyllä nimittäin, tulee ainakin paska saatana jouheesti sen jälkeen. Tietää senkin sitten. Niin, joo. Se oli semmonen vähän niinku kastikkeenomainen ruoka kai pitäis saada, niin vehnäjauhollaan tietysti sais, onkohan mulla perkele saatana vehnäjauhoa missään, kun siitäkin on aika kun viimeksi niin tarvinnut näitä katsella. Niin. Mutta hetki, niin tossahan mulla on tossa tuo vehnäjauho. Katsotaan vehnäjauhoa tosta. Tossa ois mulla niin laitetaan sitäkin sinne sekaan gourmet, niin saadaan tähän vähän semmoista notkeutta. Sitä voi panna tommosen reilun tässä saatana vittu menköön helveti säkki sinne saatana. Vittu mulla on ihan sama perkele menköön. Vittu sinne saatana. Noin, nyt sit se alkaa tulla. Tuosta tietysti vois vähän ehkä ton nestettä valuttaa. Mä laitan tuon tuonne sivuun ja laitetaan sitä kamera siksi aikaa, niin mä saan vähän tuosta enempiä pois. Niin mahtuu sinne jotain muutakin sekaan vielä. Mitäs mä oon varannut sit hetki, niin mulla on tossa noit kananmunat. Kananmunat tässä. Näitähän. Nimittäin ihmiset muna tarvitaan. Saatana, munaa nimittäin tarvitaan. Se on nimittäin niin saletti hommat sinne vaan. On nyt sinne vähän noita kuorin, heitetään enimmät poikkeen tosta ja tääkin on kyllä tämmöstä vasemmalla kädellä tätä touhua, että ei tästä oikein meinaa tulla mitään. Että mä niinku, että
Tää ihmisen pitää syntyä näköjään sit kamera kädessä, mutta et vittu mä laitan nää kaikki saatana tonne. Noin. Tää rupee näyttämään aika hyvältä, niin tulee nimittäin herkku ja herkku. Ja ei kun jäädään odottelemaan lopputulosta, niin mulla on tossa vissiin jotain videoeditointia tai muuta radio. Pasi radio itse asiassa tulee, niin katsotaan jos saadaan siitä jotain aikaiseksi. Joo, se on moro.